vaan kaikki, kun se on nainen täällä uuden videon parissa. Hupsista keikkaa. Se on nainen täällä uuden videon parissa vähän näyttämässä ja tekemässä room tourin. Ja sori jos huoneessa on nyt tosi tätä toi. Joo. Toi voi antaa jotain vihjeitä. Ja aloitetaan vaikka täällä mun peliluolalla. Näin jotain. Täällä on jotain mun Nintendo-ohjaimia ja vähän kaikkea turhaa. Ja näin siinä on mun kirjat ja sitten tässä on mun pelinurkkaus. Oppa. Tässä on mun iPadit. Mä kuvaan nyt mun kolmannella tai meidän perheen kolmannella padillä. Ja tää on tämmönen iPad 2 mini. Mitäs täällä on? Jotain. Leits. 92 videoita, mutta tässä on toinen. Ja tuolla onkin meidän koira Fiona tuossa taustalla. Ja joo. Sitten tässä on taas Nintendo-ohjain. Halvin mahdollinen, mitä löytyy kaupasta, koska tää on tosi hyvä ja smooth sitten tyhjä. Ja yläpuolella on tämmönen vanha Nintendo DS2. Tämmönen. Oho, se meni päälle. No, se haittaa. Sitten tässä on mun tietokone. Ja tässä on mun semmonen systeemi, että tuossa on tää mun näppäimistö. Toi tossa alla. Toi on mun näppäimistö. Toi on mun kaiutin. Toi on joku roska. Tai vanha. Lelu. Ja toi on mun näyttö. Ja sitten tää on niinku mun näppäimistö, eli mä teen niinku näin. Niin sitten se niinku näkyy tuolla. Sitten tässä on mun tässä on tämmösiä juttuja, mitä mä en saa näyttää, mutta siinä on kuvia minusta tuossa tommosella taululla. Tuolla näkyy vähän juttuja. Ja siellä tuolla on mun mitallit. Tuolla on kaikkea koulukirjaa ja akuankkaa ja akuankalehtiä ja kirjaa ja tommonen pehmolelu. Tuolla on mun vanha kellopaketti. Tuolla on Nintendo Labo ja tuolla on taulu. Tuolla on vähän leikoja ja sitten tuossa on mun ovi. Tässä on mun kännykkä. Joo, iPhone, Samsung. Yksin on kirjoja, suklaata, karttia, rahaa, mitä mä oon saanut keräämään pulloja ja se on aika hyvä tapa. Sitten koulusta tekemä kulho, avaimet ja TV, minkä te näette jo. Sitten kaikkea hömpö. Sitten mun sänky ja sitten siinä se olikin jo.